niinhän se vaan on, että elämä muuttuu paremmaksi, jos oppii tärkeitä taitoja, tietoja ja ennen kaikkea toimimaan toisten ihmisten kanssa. Me elämme keskellä ennen näkemätöntä myllerrystä, erityisesti täällä Suomessa. Niin hassusti kävi, että me jotenkin jäimme kelkasta. Muu maailma menee tuolla jo. Talous kasvaa ja porukatkin voi aika hyvin, mutta jotain tapahtui täällä. Ja se liittyy oppimiseen. Silloin kun Suomessa oli länsimainen viimeinen nälänhätä 1860-luvulla, niin meidät pelasti paitsi kansainvälinen työnjako, eli ihan rehellinen vientiteollisuus, niin myös sivistysliike. Nyt tarvitaan uutta sivistysliikettä, ja tällä kertaa sivistysliikkeen se päänäyttämö ei enää ole luokkahuone, se on verkko. Merkittävä osa oppimisesta siirtyy verkkoon. Ja koska oppimiselle niin tärkeää on opettaminen ja ennen kaikkea opettaja. Tätä ei kaikki usko, koska moni ihminen mielestään on oppinut asioita itsekseen omia aikojaan, mutta tosiasiassa, jotta voit oppia, tarvitset opettajan. Opettaja ei aina ole lihaa ja verta, joskus se on elämäntilanne, kiinnostuksen aihe, haaste, johon haluat vastata. Jo Aristoteles sanoi silloin 2300 vuotta sitten, että opettaja saapuu, kun oppilas on lopultakin valmis. No nyt meille suomalaiselle opettaja on saapunut. Se on tämä meidän muuttunut asema maailmassa. Ja me taidamme olla valmiita. Helsingin työväenopistolla vietetään veret seusauttava sessio 25. tätä huhtikuuta. Ja tilaisuus on ilmainen, eli se varmaan täyttyy. Jos haluat mukaan, niin ole hereillä nyt. 2 tuntia tykitystä tulevaisuuden oppimisesta ja ennen kaikkea opettajan työstä siinä tulevaisuuden oppimisen tukijana, varmistajana. Hieno elää tätä aikaa. On kaunista ja kauheata, pelottavaa ja toiveikasta. Toivottavasti nähdään 25. huhtikuuta Helsingin työväenopistolla.